Äiti on päivä on tänään. Jee! Tämä video on sulle. Ja mä haluaisin sanoa tähän alkuun, että oikeesti sä oot maailman paras äiti, joka kukaan ikinä voi saada. Ja mä rakastan sua ihan super paljon. Mulla on ihan kauhean ikävä sua. Ja mä en malta, että mä pääsen kotiin. Ja sä pääset kokkaan mulle kaikkea ruokaa ja hoitaa mua, koska kukaan ei oo hoitanut mua täällä, kun mä oon pitänyt pitää vaan itsestäni koko ajan huolta. Mikä on todella raivostuttavaa, koska kukaan ei huolehdi musta. Tai siis ihmiset huolehtii musta, mutta ei niinku sillä mitä äiti hoitaa. Jos vaikka mä makaan sohvalla ja sit mä oon silleen mun suuta kuivaa, mun on pakko saada vettä, muuten mä kuolen, niin mä voin aina turvautua äitiin ja olla sellainen: äiti! Eikö sä tuoda mulle lasin vettä? No, mut sä oot ihan keittiön vieressä ja mä oon täällä alakerrassa. Please! Niin sitten äiti tulee netisti vaan rappusia ylös ja tuo mulle vettä, koska äidin pitää hoitaa sun lapsia. Mietitäänpä äitiä siis ylipäätään. Ensinnäkin kun susta tulee äiti, sä joudut kantaan sitä vauvaa sun mahassa 9 kuukautta. Se ei voi tehdä mitään, se ei voi syödä mitään, se ei voi juoda mitään. Ja sitten sen jälkeen sen täytyy vielä synnyttää sut. Mä ite en oo äiti, joten mä en voi sanoa miltä synnyttäminen tuntuu, mutta on kuullut, että sattuu ihan helvetisti. Mitä vaikka sä lapsen pään halkasia 15 senttiä? Miettikää kun se tulee tuolta, vaikka mä en nyt tiedä minkä takia mä menen ihan näin yksityiskohtiin, mutta... Ja sitten! Niitten pitää kasvattaa sut. Lapset. Ne vie sun rahat, ne vie sun ajan, ne vie sun vapauden, ne vie sulta kaiken. Ja silti se äiti rakastaa sua niin paljon ja se rakkaus on niin vilpitöntä ja se on ihan uskomatonta. Se on ihan uskomatonta kuinka paljon se on valmis tekemään vaan, että mulla on hyvä olla tai että mulle tulee olemaan hyvä elämä tai että mä voin vaan hyvin. Se on ihan sairasta. Ei kukaan muu oikeesti tee sun eteen niin paljon kuin sun äites. Tai ainakaan mun äiti. Mä oon ollut niinku mun vanhempien ihan ensimmäinen lapsi. Mä voin kuvitella nytten kuinka paniikissa on ollut ja kuinka kuumottavaa se on olla niinku hoitaa jotain pientä lasta. Varsinkin niinku tässä au pairina on huomannut, että siis lapsen hoitaminen on oikeesti ihan täyspäiväistä duunia. Siis mikä on mun mielestä uskomatonta esimerkiksi täällä Jenkeissä, että sun äitiysloma on 6 viikkoa. Mä olin ihan sokissa, kun mä kuulin, että se on vaan 6 viikkoa. Suomessa se on vuode. Onneksi on Suomi ja vuoden äitiysloma. Ja minkä takia mun äiti on maailman parhain äiti on se, että ensinnäkin se tekee maailman parhainta ruokaa. Toiseksi se pistää kaikki muut aina edelle sitä, mikä on myös vähän huolestuttavaa. Mitä muuta, niin se on kauhean rakastavaa ja se on niinku rakentanut taloa, se on myyjä, se on ollut opettaja, se saa tietokoneista kaiken. Itse tulee aina niinku semmonen fiilis, että osaanko mä niinku mitä? Mä itse saan siis niin paljon enemmän aikaiseksi, kun mä oon äitin kanssa. Tai vaan se, että mä niinku puhun äitin kanssa puhelimeen, niin mä pystyn siinä aikana tekemään niin paljon enemmän ja saan sitä jotenkin niin paljon tukea. Et mä en tiedä mikä siinä on. Mä en olisi ikinä saanut mun ammattikorkeen päättötyötä valmiin, jos äiti ei olisi ollut mun tukena ja auttanut mua. Musta ei olisi ikinä valmistunut insinööriä. Iida insinööri. Mä muistan itse asiassa myös joskus, missä äiti oli valmis auttaa mua, oli se kun mä joskus 15-16-vuotiaana, kun mä kerroin sille, että mä menen jättää mun silloisen poikaystävän. Äiti tehdytti, että jos mä tarvin apua tai jos mä tarvin jeesiä, niin sit se rupaa auttaa mun asian kanssa. Mä olin 15-vuotias, mä menin ottaa napakorun, niin äiti oli se, joka tuli pitää mua kädestä kiinni. Mä olin sen ikäinen jo, että mä olisin voinut mennä itse ottaa sen napakorun, mutta mä halusin äitin, joka tulee mun mukana. Mä muistan, kuinka pelottavaa se oli ja mä pidin vaan äitiä kädestä kiinni koko ajan, kun se piikki pistettiin mun mahasta läpi. Mä oon ollut aina semmonen, joka niinku teloi itsensä ihan koko ajan. Niin kun mä menen äitin luo, niin äiti hoitaa mua. Samoin jos mä tuun ikinä kipeäksi, niin mä aina menen äitin luo, koska mä tiedän, että äiti hoitaa mua ja pitää musta hyvää huolta. Mitä mä rakastan myös äitissä on äitin tekemä jalkahieronta tai sitten kun se rapsuttaa mut uneen tai sit kun se ylipäätään rapsuttaa mua.
toisin äiti sulle sänkyyn aamupalaa. Mutta koska sä oot täällä, niin mun täytyy ite nauttia näistä aamupalan antimista. Nam! Ja oikeesti mun tarvii kyllä myöntää, että silloin kun mä tulin tänne, niin äiti varmaan soitti oikeesti mulle joka päivä, ensimmäiset 2 viikkoa. Ja silloin mä olin vähän loppu ja sain äitille, että äiti, mitä jos tehdään silloin, että mä soitan sulle silloin, kun mulla on sua oikeasti ikävä. Eikä sun tarvii soittaa mulle joka päivä, koska mä uskon, että mä selviän ihan hyvin hengissä. Kun mä tulin tänne aupoajariksi, niin äiti antoi mulle itse asiassa yhden tehtävän. Ja se sanoi mulle, että pysy hengissä. Toistaiseksi on vielä hengissä ja toivottavasti on siihen asti, kun pääsen Suomeen. Kyllä mä, äiti, rautu. Kyllä mä oon hengissä siihen asti. Mutta ihanaa äiti, että sä oot jaksanut pitää musta huolta kaikki nämä vuodet. Ja jaksanut ymmärtää, jaksanut auttaa mua ja jaksanut tukea mua mun kaikissa hyvissä ja vähemmän hyvissä ideoissa. Ja kiitos äiti, että annoit mun elää mun mielikuvitusystävän Saran kanssa mun lapsuuttani. Etkä sanonut mulle, että Sara ei ole oikee. Koska Sara oli oikein. Mä oon äiti kiitollinen sulle kaikesta, mitä sä oot mulle opettanut. Ja mä oon todella kiitollinen siitä, että millainen musta on tullut. Koska mä luokittelen itteni kuitenkin aika helmiksi. Ja ainakin sä. Ja ainakin joku mun kaverit. Mä haluan kuitenkin toivottaa kaikille hyvää äitienpäivää. Jos tykkäsit videosta, niin tykkää siitä. Mä tiedän, että äiti ainakin rakastaa tämän mun videon. Mä tiedän, että äiti katsoo tämän luultavasti 10 kertoja. Ja se on mun ikuinen number one. Funny. Jos katsoit tämän videon näinkin pitkälle, niin kiitos siitä. Kaikki, joilla on vielä äiti täällä niiden kanssa tai jollain tavalla pääsen niihin yhteyksiin, niin muistakaa onnitella äitiä. Jos pystytte, niin halatkaa ja pussatkaa ja viekää niille kukkia tai ihan mitä vaan. Kertokaa niille, minkä takia ne on teille niin tärkeitä tai joku paras muisto. Mulla on maailman paras äiti. Mitä? Noniin.